Sitten löytyy Karvakaverit ry:n palikoiria ja muutama kissa myöskin on täällä, nyt pääsee silittelemään ja halaamaan. Sitten Kaarinan kulkijat, hyvät makkaraa ja lettuja. Olisin kuuluttanut, että kaikille koirille tietokset, täällä on myös kaksi kissaa. Hallin en ole nähnyt, missä ne on. Tänne takkahuoneen portaiden alla. Ja sitten tuolta takkahuoneesta löytyy meteli on niinku ja munkkia ja mehua. Ja kaikille kerbiiliystäville tässä ja myös kaksi sitten halikerbiiliä Pukkamäki löytyy hangista. Niin. Ja hiihtämään pääsee kaikki, palkitaan kaikki hiihtäjät. Mihin? Ja myös hevosreen kyllä. Äitillä on niin. Ja toita. Eli seuraapas äiti. Ihmeessä hyödyntämässä kaikkia näitä mahdollisuuksia, mitä tänään on tarjolla. Shop. Cadillac Stella.